Botnia slowridersseille ja muille motoristeille kevät tuli suurin odotuksin. Olihan edellinen ajokausi yksi surkeimmista kelin puolesta. Jännityksellä siis valmistauduttiin tulevaan. Uutta kalustoa oli hankittu ja vanhaa huollettu talven aikana. Kauniimpi osapuoli oli hankkinut oman pyörän, ei erimielisyyksien takia, vaan ajamisen. No mikä sitten saa motoristin tien päälle? Taivas kattona, luonnon tuoksut, vapauden tunne ja yhteenkuuluvuus, jonka huomasi hyvin Vaasan torilla, kun porukalla keräännyttiin tiistai-ajon merkeissä. Jalle Granholm, toimit ammattisi puolesta autokoulun opettajana ja opetat myös moottoripyöräilijöitä. Minkälainen tuo ajokulttuuri on tänä päivänä? No sanoisin, että tänä päivänä mun mielestä niin moottoripyöräpuolella ainakin niin on ihan fiksu kulttuuri. Mutta löytyyhän tietysti meistäkin, niin kuin autoilijoista, kaikista vähän semmoisia äärimmäisyyksiä, että välillä meitä on niitä maltillisia kuljettajia ja joskus meitä voi ehkä löytyä niitä äärivavovaisia, mutta sitten voi olla jopa kaahariakin vähän välillä. Mistä ne kaaharit sitten tulee? No se voi johtua ihan mielentilastakin ja välilläkin, että mistä se nyt voi tulla sitten, että onko se ihan, että ollaan tosi suutuksissa vai mistä se johtuu, niin se on taas sitten se tunnetila, mistä se tulee. Mutta se on ilmeisesti väärä tunnetila sitten lähteä pyörän päälle. Ilman muuta. Muutenkin liikenteeseen millä kulkuneuvolla tahansa, niin sehän on ihan väärä tilanne silloin lähteä. Nämä ajokorttiperusteethan on muuttunut tässä nyt sanotaan vuonna, oliko se nyt 1996, kun ne jopa jo muuttui silleen, että meillä on just nämä 3 luokkaa, eli 16 kesällä on A1-kortti, joka on sitten enintään 11 kilowattia oleva pyörä. Sitten, eli se on vanha 100-piikki? Se on se vanha 100-piikki, joka on silloin joo. Ja sitten on seuraava sitten, että kun on 18-20-vuotias, niin silloin saa ajaa sitä 11-25 kilowattista. Eli se on vanhoissa, onko se? No se saattaa pyöriä jopa, voi olla jopa 650-kuutioinenkin, esimerkiksi kuston pyörä, mikä justiin sopii hyvin siihen luokkaan. Ja sitten taas yli 20 tai semmoista, joka on jo täyttänyt 21, voi ajaa suoraan tähän isoluokkaan, eli yli 25 kilowattiseen. Onko tämä hyvä järjestelmä? Mun mielestä tämä on ihan hyvä järjestelmä, ainakin kun katsoo vähän, että miten pikkasen tässä vuosien varrella nyt on nämä onnettomuustilastot mennyt, niin on jopa lähtenyt tämä kuolleisuus niin kuin pienempään suuntaan. Mutta loukkaantuneet on vähän lisääntynyt. Yllättävästi kun on katsonut tässä näin tiistai-iltaisin, niin ihan nätti kulttuuri on ollut ja sukkot hyvin on kaikki pärjännyt tässä näin. Ja sitten mun mielestä suurimmaksi osaksi niin tänä päivänä nämä uusvanhat kuljettajat on valinnut justiin sen customin. Eli sillä justiin päästään sitä maltillista vauhtia eteenpäin. Mikä on paras tapa matkustaa moottoripyörällä, yksin tai porukassa? No joskus se voi olla ihan kiva lähteä ihan yksinkin. Silloin voi lähteä tutustumaan ehkä poiskin päin vähän semmoista, mitä on ajatellut polkuja, niin voi lähteä yhtäkkiä vähän niin kuin sivulle päin. Ja sitten tietysti jos on useampi, niin saattaa olla semmoinen aikataulu, minkä perusteella pitää mennä, eli ne poikkeamia ei ehkä tule niin paljon tehtyä. Minkälaisesta pyörästä kannattaisi lähteä liikkeelle? No Custom on ihan mainio pyörä lähteä liikkeelle, joku semmoinen 250-500 ylöspäin. Et se on ihan semmoinen sopiva passelipyörä, mistä lähtee niin kuin aloittamaan ensimmäiset. Kuules Bettan, kuinka usein tuo Jalle sut vie tällä pyörällä ajelulla? No kyllä mä saan lähteä niin usein kuin mä haluan. Kuinka usein haluat? No en mä nyt niin kauhean innokas ole, mutta tämmöisinä iltoina kyllä hyvin mielellään. Kun on oikein kaunis ilma, niin... Kyllä, joo. Ootko ollut myös näillä pitkillä reissuilla mukana? En ole päässyt niihin, se on miesten keikka. Ai se on miesten keikka? Se on miesten keikka. Tulihan se sieltä. Kyllä. Ootko koskaan ajatellut, että mulle pyörä kanssa? Mullahan on se kortti, mutta sehän oli siihen aikaan, kun se tuli niinku kaupan päälle, mutta ehkä joskus.
vielä, kato, 50 villetus vielä iskee muhunkin. Sten-Erik Björkman, mistä tämä Botnia Slow Ridersit lähti alkuunsa? No, tämä syntyi semmoisena oheistuotteena töissä, kun meillä oli tämmöistä tiimityöskentelyä, niin keksittiin sitten tämä nyt on osittain myös jeppisläisiltä otettu malli, että tämä 3. kesä nyt kun ajetaan ja tiistaisin kun kokoonnutaan, että siitä se lähti. Positiivisesti ajattelevat motoristit kokoontuisi yhteen ja koitettaisiin saada se, sanotaan, negatiivinen asenne suuressa yleisössä pois karsittua, minkä tämä, sanotaan, ääriryhmät aikaan sai tässä muutama vuosi sitten. Että ajetaan ihmisten lailla nopeusrajoitusten mukaan ja kokoonnutaan näyttävästi torille kerran viikossa. Että sekä suuri yleisö että me itse saadaan niin kuin tutustua toisiimme ja toisten pyöriä katsella vähän ja tämmöistä. Kuinka paljon jäseniä tällä suurin piirtein on? No, siinä on nyt 190 nimeä. Ja silloin kun me aloitettiin, meitä oli 7. Just aika hyvin on kasvua. Joo, kun varallisuus kasvaisi samaan tahtiin, niin ei olisi mitään hätää. Ei kai täällä vaan pyöräkauppoja tehdään jo. Ei, uusia jäseniä. Jaha. Mikä on jäsenyyden perusteet? Oikeastaan siihen ei kaivata muuta kuin ajokortti ja moottoripyörä, että se on oikeastaan kaikki. Tervettä liikennejärkeä. Sitten pääsee mukaan. Paljonko se on vuotuinen jäsenmaksu? Se on tasan 0 markkaa. Mikä seura on niin halpaa kuin tämä? Niitä on ehkä harvakseen, mutta tämä on sellainen, että... Täällä näkee kyllä aika tuommoista varttunuttakin väkeä, eli onko tämä nyt tämmöistä uudestaan herännyttä poikavuosien temmellystä? Varmaan paljon sitäkin, että tuo vanhin Nestori, mikä meillä on mukana ajamassa, se täyttää tänä kesänä 76, mutta mulla on nyt vielä sitten 26 vuotta jäljellä, jos vaan samoihin pääsee. Kestääkö pyörä loppuun asti vai pitääkö vaihtaa vielä? No, kyllä mä uskon, että toi pyörä kestää, koska toi on museokatsastettu, että sitä ajetaan vain 30 päivää sesongissa, mutta katsotaan nyt sitten mitä, jos pitää toinenkin hankkia rinnalle vielä. Reino Motari, mistäs sulla iski tämä moottoripyöräkärpäni? No tämä on nyt iskenyt jo 10 vuosia sitten ennen sotia, niin kun mä olin asentajaoppilailla TVH:lla, niin siellähän niitä harrikoita tuli vähän räpästettyä. Mutta tämä ei ole harrikka nyt sitten? No tämä nyt ei ole harrikka, mutta tässä on niin monta kymmentä ollut välillä. Että. Gunnar Blomqvist, sulla on tässä tämmönen vanhempi pyörä. Mikäs vuosimalli tää on? Tää on 63. Onko vaimo kokeillut ajaa? Kyllä, mutta mun mielestä tää on vähän liian iso mulle. Se on niin korkea, että mulla on liian lyhyt jalat. Ja yleensä motoristin toimenkuvaan kuuluu hitaasti ja naatiskellen. Kesällä kumminkin tutustuttiin Jurvan Botnia ringrataan 2 kokeneen road racing kuljettajan opastuksella. Porukka jaettiin 3 eri ryhmään. A. Ei ohituksia. B. Ohittaa sai suorilla. Ja C. Ohi, jos kantti kestää. Radalla ajaminen antaa mahdollisuuden tutustua omaan pyörään ja sen käyttäytymiseen ääritilanteissa. Ja saahan sitä kokeilla pyörän kulkua niin paljon kuin uskaltaa.
Ja varmahan se on, että vauhti tuntuu silloin, kun nopeusmittari näyttää yli 200 km tunnissa ja pitäisi hakea jarrutuspaikkaa. Ja onhan se hyvä, että on rata, jossa saa tyydyttää vauhdin nälän. Kuinka kauan tätä moottoripyörällä on tullut harrastettua? 14-vuotiaasta asti. 14-vuotiaasta? Joo, eli kymmeniä vuosia. Kymmeniä vuosia, ei sen tarkempaa tarvitse sanoa. Minkä takia tämmöinen pyörä? En mä tiedä. Tää tuntuu hyvältä. HD on hyvä. Heinäkuu oli ehkä vähän hiljaisempi tiistaiajon puolesta. Osa porukasta jossain Euroopassa pyörillä, mutta lomakauden päätyttyä oli taas kaikki tutut kasvot paikalla valmiina uuteen tiistaimatkaan. Markku Parkkari, mikä oli ensimmäinen mopo? Tunturi Tuisku, 56, maksoi 70 markkaa. Ja siihen tehtiin remontti ja sillä päästettiin sitten 1 vuosi. Sitten vaihdettiin Tunturi Sporttiin. Sitten oli vanhoja englantilaisia Ifasta Arjeliin kaikki vehkeet sitten saatiin ensimmäinen tili ja ostettiin jonkunlainen semmoinen, millä päästiin ajelemaan vähän kauemmaskin. Mutta sitten tuli jossain vaiheessa myös kisailukin kuvan mukaan. Joo, 13 vuotta kierrettiin vasemman jalan ympäri rinkiä ja silloin ei ollut minkäänlaisia maantiepyöriä. Tai se viimeinen maantiepyörä myytiin ja ostettiin speedway-pyörä. Sitten oli vähän aikaa taukoa ja sitten sanotaan, että kun aija täyttää 40, niin se ostaa prätkän tai vaihtaa akkaa. Ja mä ostin pyörän talliin, mä odotin, että akka lähtee, mutta kyllä se jäi siihen. Ja yksi, minkä tuolla tiellä on huomannut, niin sanotaan nyt, jos mopot lasketaan pois ja nuo satapiikit, niin kaukaa jo on käsi pystyssä, kun tulee toinen pyöräilijä vastaan. Ja joo, se on aina pärrämiehet morjestaan näin.
Joskus matkoilla tavattiin muiden paikkakuntien motoristeja retkikohteessa ja toinen toistaan hienompia pyöriä kiilsi iltauringossa 100 määrin. Siinähän oli sitten kiva rupatella kahvikupin ääressä, kuka missäkin oli käynyt tai minne oli menossa. Mikäs tässä moottoripyöräilyssä sua viehättää? Kai se on se vapaus. Tuon on kuullut tässä useamman kerran jo. Että se on kai varmaan kaikkein tärkein asia. No kai se tämä, että saa mennä vapaahana niin kuin taivahan lintu, niin mikäs siinä muuta on? Se on semmoinen, sanotaan, vapauden tunne liikkua, kun sä tunnet visiiri vähän raollaan, kun ajelet, niin luonnon tuoksut tuolta, vasta leikattu heinä ja näin päin pois. Sitä on, ja tietysti se vauhti tuntuu nopeassa tai niin kuin nopeudessa kans, kun ajaa pyörällä huomattavasti helpommin, että ei tarvitse ajaa 1000 ja 100, vaan 80 jo niin kuin riittää kovasti. Ehkä se on joku tottumuskysymys, kun sitä on harrastanut. Ja siitä sanotaan hienoja sanoja, että on irti maasta tai on vapaa ja kaikki. Kyllä, siinä on jotain tunnetta. Laihialtakin ajaa Vaasaan päin ilta-auringossa, niin ei siinä mitään. Siinä on kaikki, mitä elämään tarvitsee. No se on yksi osa sitä.